Joo, mä oon Pasi. Pasi ja mä oon speakeri, laulaja, äänityöläinen. Joku saattaa muistaa mut Tuttu juttu showsta 97. Tässä on tullut tehtyä näitä äänihommia aika pitkään, niin mulla tuli semmoinen sisäinen tarve päästä niinku kameran tälle puolelle näyttelemään. Ja mä oon hakenut tähän Bosse-elokuvan niinku päärooliin Bosseksi. Mä oon Pasi. Mä tulin hakemaan tähän Roiston rooliin, tähän Bosseen, tähän elokuvan päärooliin. Miksi sä puhut tolla lailla? Millä lailla? Tollain niinku matalalta. Roisto puhuu tällä tavalla. No sait sä sitä roolia? Ei. Virma Virta. Se oli... Kalat tai kiikarit tai heti tänne. Uskokaa. Pasi, onks toi nyt vähän liikaa? Ota nyt se naamari pois päästä. Mennään tää vielä kerran, meillä kamera käy. Sulla on siis kuitenkin joku rooli tässä elokuvassa, vaikka sä et sitä pääroolia saanutkaan. Onko se isokin rooli? Joo. On. Se on vähän mistä suunnalta sitä katsoo, että... Tässä on mun olkkari, tossa on mun telkkari, riimi. Onko toi niinku sun kultalevys? On. Mä ostin sen Divarista. Se on best of. Tuommoinen Rosvonkin näytteleminen, niin se on tosi haastavaa, että tää niinku ollaan atakkia siinä hommassa koko aika. Et jos on meitä esimerkiksi ryöstää pankki, se on niinku... Esimerkiksi eri asia ryöstää 1 miljoonaa kuin 2 miljoonaa tai ryöstää 5 miljoonaa. Ja se on niinku eri asia? Se on ihan eri asia. Mulla on tässä pari kuvaa Bosse-elokuvan kuvauksista. Tuossa on Aleksi Hotakainen, minä äänimiehenä, minä. Sitten, ja tää on Karonkasta. Bosse tuli taloon, mä jäin outoon valoon, yeah, kalasavuinen, hyvän makuinen. Mä ehdotin Aleksille tätä mun biisiä niinku tunnariksi tähän leffaan. Tykkäs kyllä kauheasti, mutta ei voi tietenkään itse päättää, että tuleeko tää. Oo silleen niinku vähän normaalimmin, niinku kuulisti. Nyt on cool. Mikä ei oikeastaan ole nolompaa kuin se, että tulla myöhässä kuvauspaikalle. Niin kuin ohjaaja tulee ajoissa ja kuvaaja tulee ajoissa ja maskeeraaja ja äänittäjä. No on aina ajoissa. Halo Pasi. Joo, mä oon täällä Keilahallilla nyt. Missä? Väärä paikka. Mentele. Missä sun piti olla? Keilaniemessä. Olet sä omasta mielestäsi hyvä näyttelijä? No. Ehkä mä oon aika hyvä. Bosse tuli taloon, mä jäin outoon valoon, yeah, kalasavuinen, hyvän makuinen, oh yeah.